Hei? Sä sitten passit tän ja iltavuoro. Mitäs toi tarkoittaa? Ai, eikö sun pitänyt olla valokuvaaja ammatiltas? Ismo, lopeta! Paraskin puhumaan! Anteeksi! Vai menikö homolta pupupöksyyn? Mahtaako tuo nyt olla kovin hyvä ajatus? Oho. Tässä kaupassa ei kyllä myydä mitään kurmeenjuustoja. Jonne! Se pyörsi velkoja. No joo. Ismo, lopeta! Kuinka tyttö mä olin laitella silloin, kun sä olit vielä kapaloissa? Pakkaa tavaras heti! No ei tietenkään, eihän mä nyt niin pikkumainen ole. Mutta kauppiaana, mullakin on oltava 30 €. Kyllähän Tanja on antanut sulle aika vapaat kädet. Minkä ihmeen takia? No, mietin vähän. Tanja on auttanut sut monta kertaa vaikeiden aikojen yli. No ehkä me molemmat lähdettiin liikkeelle vähän väärällä jalalla. Sinne selittäessä on jäänyt kiinni jo! Makuuhuoneeseen. Voi saakeli! Enhän mä nyt tosissani. Voi saakeli! Pakkaa tavaras heti! Hei?